Mä en tunne mitään. Mä en tunne mitään. Siis mä vannon, mulla ei ole ikinä ollut näin vaikeat päivää. Siis kattokaa mua, mä oon niin paketissa kuin ihminen voi olla. Mä laitan puudutteet. Tää jotenkin oikein korostaa tää teidän vihreä seinä tota mun tukkaan. Nyt se on niinku semmonen neutraali. Kun eihän se nyt oo oikeesti noin keltainen kuin mitä tässä. Ei, siis se on näin oljeväline. Niin on. Siis mä en oikeesti mulle koskaan ollut näin tukala olo. Ja siis mä kutsun tätä henkilöä nyt, joka antoi sen rasvan, mä kutsun häntä nimellä G, koska siis tää G-henkilö trokas mun semmoista rasvaa, joka on siis laitonta. Joo. Ja siis se on liian vahvaa puudutetta. Että jos se jäisi tullis kiinni, niin sä saisit jonkun lääkeainerikkomuksen. Mm. Merkinä jonkun tämmösen. Joten G sanoi mulle, että mun pitää vetää tää mahdollisimman tiukaksi tää. Joo, niin tää se nähdään varmaan niinku tehostaa sitä. Niin tai siis se, että se ei kuivu, että se imeytyy. Joo. Mut siis tähän kutittaa ihan perkeleesti. No niin. No ei kutita kauan. Ei kauan kutita, ei. Ja. Mitäs täällä on piirusteltu? Hello buddy. En kestä. Tää on niin siisti tää sun luomisprosessi. Tei nää ihan niin. Joo. Mä ajattelen, että siellä on vähän erilaisia savu. Koukeroi. Ja noi on pikkasen eri kokoisia kaikki, niin katsotaan. Joo. Mikä mä yritin omaa niskaan, niin mallailla. Joo, mullahan on siis toi mun kuosimodo kyttyrä. Mut me asetellaan se sillä lailla, että se ei niinku haittaa sitä. Joo, hyvä. Mähän siis joskus mietin, että mä tatuoisin sinne kuosimodo ja sit siinä lukis turvapaikka. Eikä tää piru ole vähän paremmin. Siis mä katoin noista gargoileista malleja. Aa, siistii. Nice. Ja tiiäksä mä etin sitä sanaa. Gargoilisanaa sä oot ollut. Notre Dame. Katolla olevat patsaat. Mä en sano mitään muuta sieltä kuin Notre Damen hirviöpatsaat. Mä olin, että joo, mutta mikä se oikea sana niille on? Joo. Sitten mä sain tekstiviestin illalla, että mikä se on se siellä Notre Damen katolla? Se ei ole dromedari. Ihana. Hän on miettinyt mun korvia, kun hän on tehnyt tän. Mulla on se yksi korva, on toi lörpöttävä. Tää on vähän niinku pölö. Pölöllä on. Silläkin muuten, silläkin on tommosia. Se on niinku suvussa kulkee. Joo. Jos te tälleen suoras niinku katsotte, niin mun lörpöttää tää toinen korva tälleen. Ja se on ollut mulle aina kauhean insecurity. It's cute. Don't look in my ears. Söpö, et mun pirulla on nyt tommonen kans tommonen pien lörpötys tuolla. Niin. Koska sehän on, jos nää pirut on niin kuin tavallaan, mitä sä puhuit, että ne on sellaisia omia pelkoja, niin nehän on tavallaan ne pelot meistähän ne itsestä lähtee. Joo, ja sen takia mä halusin sille nimenomaan ihmisen korvat, että se on niin kuin enemmän semmoinen. Mä jotenkin kuitenkin oletan, että niin kuin, sanotaan, kun Jumala on tehnyt ihmisen niin kuin näköisekseen. Joo, niin sit sama, minkä takia piru sitten olis niinku ihmisen kaltainen. Niin, no muuten vähän, mulla tuli mieleen toi Game of Thronesin naikki. Joo. Kun sä oot ensimmäinen tatska-artisti, jonka kanssa mä oon käynyt läpi semmoista, niinku, että joku piirtää mulle, niin sit se työprosessi on tosi mielenkiintoinen. Niin. Joo, että pallottelee niitä ideoita. Kyllä. Sitten jotenkin mulla tuli vähän sille apua, anteeksi, että mä en halua niinku vaatia ja kauheeta ja herranjesta sentään. Ja mä olin vielä silleen, että mä piirrän tosi mielelläni. Joo. Mikään vaiva mulle silleen. Joo, se on kiva. Vaikea kuvitella, että olisi mitään muuta tatskamestaa, missä olisi niinku ok seistä ilman paita. Ei, mutta siis tiiäks, se on vähän semmoinen herkkä aihe, niin no, aika hyvin. Joo, ja siis kiitos luottamisesta. Joo, ja ei mitään. Sen, että sun on niinku joo, mutta helppo tässä turvallista olla. Onneksi sä täällä lisää. Kyllä mä tunnen sun, joo. Ja. Tämä ihana taikarasva. No se on kyllä siis ihme, että tota ei ole aiemmin niinku. No se, tiedätkö jollain perkeleen ehdolla yrität saada, niin eihän se vaikuta mitään tämmösen jälkeen. Vaikutus kestää sen vittu tunni. Se vähän muuttaa sitä ihon niinku koostumista. Joo, mä oon kuullut, että se tekee sit semmosen ryppysen, niinku semmosen rusinasorme. Joo, ja sit se on vähän sellainen kova se. Okei. Laitan sulle tänne asti, kun sit tulee se kieli kuitenkin. Ai niin, joo.
Ai niin ihanaa, se tulee selkärankaa pitkin silleen, aah siistiä. Just mietin, että tässä on vähän samaa muotoa kuin siinä panissa. Niin on joo, niin on. Mut silti niinku ihan joo. Erilainen kuitenkin. No, nyt mä askartelen sulle tätä kelaa. Askarella paskarella siellä. Mä otin toukopoukosta paskaa. Oikeesti, vittu cool. Joo, ja kirkasta. Joo. Koska niinku tärkeimmät. Kirkon kuoli samassa eventissä, jossa mun tota noin, meidän bändin kitaristi kuoli. Eikö? Joo. Aleksi. Tää on mun mielestä hyvän kokon. En mä niinku pienemmällä ainakaan lähtis. Joo. Kui hieno. Hei, ihan mieletön. Ja sit siellä Alina lisäs tonne daada. Jenna haluu McBang-kanava itselleen. Kyllä. Ihan vaan sen takia, et vois syödä koko ajan vaan. Se on muuten oikeesti kelaa, että ne syö ja tekee rahaa sillä. Niin. Joo, mä tilasin BK. Mitäs näet kaikkia tällaisia tuolimusiikkivideoita on ollut? Siis mä oon muuta sanonut kaikille sanoneet, että nyt sä pääsit leikkiin tällaista poikabändiä. Onks se Britney Spears on kans? Mä tiedän sen takia, että Tuure vetää aina jostain tuolin kun... Ei ole ihan Tuuresta temma. Joo, niin tulee varmaan semmoinen viileä fiilis. Joo. On ollut tällainen saunabeltti tossa harteessa. Niin aivan tietämättä. Oo, nyt mä... se on puutunut! Vitu valtaa. Oh my god. Eikö se oo oudon tuntunut? Pitääkään meidän kuule vähän sheimailla sun. Varmaan. Tukkaakin aivan. Mikä se on näin jo? Mulla on... Kato, kun mä oon ollut koko ikäni tässä asennossa, että mulla on pää ollut alhaalla. Niin. Niin sit mulla on muodostunut toi niska tollaseksi. Joo. Siihenhän niinku kävely on itse asiassa paras korjaamaan tota niskan virheasentoa. Joo. Niin sen takia tää on nyt hyvä, että mä oon ruvennu leikkeilemään. Se korjaa myös siitä. Kyllä. Mut se on ollut mulla niinku teinistä asti, kun on ollut niinku pää alhaalla koko ajan. Niin. Mä oon ruvennu kattoo Dr. Housea nyt, kun se on jotenkin semmonen, kaikki tykkää Housesta. Kyllä. Niin sitä on helppo kattoo asiakkaiden kanssa. Joo. Niin tota... Siinä kun ne on jossain koomassa, sit mä mietin, että oispa koomassa. Oispa kooma. Oikeesti, oispa kooma. Se papanoina Masinin kanssa juteltiin, että meidän pahin pelko on se, että on jotain kuoleman jälkeistä elämää ja herää johonkin. Mikä olisi teidän henkilökohtainen helvetti? Haluatko kuulla? No. Se olisi sohvaperunoitten se vanha nainen tyttärensä kanssa. Onks ne jostain ähtäristä? Joo. Niin sen naisen kanssa jossain terveyskeskuksen jonotossa odotustilassa. Siinä on mun henkilökohtainen helvetti. Mä ajattelin, että ulkolinjat vetää tommosella. Kutosen. Se on 11. No, se on 11, okei. Mut se on lineri, eli se, se ei niinku elä se linja sen paljon. Koska sun reite esimerkiksi tehtiin round shaderilla, niin se elää ja leviää paljon. Siis tää on niinku oikeesti elämys, kun ei tunne tota. Siis nyt mua niinku jännittää ihan hirveästi, että millaista se on. Siis se onhan se jännää, koska se on taas ihan uusi kokemus. Niin jo. Sano sit, jos tuntuu, että mä oon liikaa repparissa, koska mä tykkään tulla tästä aika lähelle. Ova, totta kai. Tehdään silleen, että tuikkaistaan täältä joku pienempi pätkä, niin saat vähän maistista. Joo. Mä menen siis... Mä en tunne mitään. Mä en tunne mitään. I know, honey. Oh my god, se vaan niinku kutittaa. Yep. Se tulee semmonen... Siis mä en tunne kipua ollenkaan. Joo, kyllä. Aivan käsittämätöntä. Mä en tiedä. Joo, ja peli on muuntunut aivan. Dude! No on tää nyt vähän tämmöstä neitimäistiä, että sä, mut sit taas toisaalta, jos sä nyt niinku oikeesti saat tän homma hoidettu niinku täysin rennoin ranteen tälleen, niin miksei. Silloin kun mä otin noin kaulan lainit, niin mä juttelin samaan aikaan yhden toisen tyypin kanssa, joka oli ottanut kans kaulatatuen, niin mä kysyin, että noin paljon tuntui. Ne. Siitä, että joo, ei yhtään sattunut sille, bro, älä valehtele. Niin kuin, että se ei tee susta yhtään niin kuin mitään semmoista niin kovanaamaa, jos sä selität, että suhu ei satu se, että sun iho revitään rikki. Mä just sanoin, että tuntuu siltä, että ihan kuin olisi hyttysen pisto ja sitten tekee mieli raapii. Samalla kun toi neula koskee tohon ihoon, niin se tuntuu siltä. Mitäs veikkaat, eikö mä voi kuitenkin jalkatreeniä vetää, jos mä en hirveesti hikoile? Joo joo, ei oo pakko käydä suihkus, jos ei tuu hiki. Sitähän sä kysyt. Niin, mutta se, kun mä haluaisin nyt treenata kuitenkin.
huomenna. No siinähän siellä treenaa, eihän mie sinne mitään maha. No niin. Tää voit aina huijata mua, että ei. Tää löytää jotenkin tällä kahtia repes. En mä tiedä mitä mä tein. Siis tuleeko sulla sitä, että sä katot sun duunia ja sulla tulee semmoinen, että thanks mä tuun? Välillä, joo. Et alkaa niinku vähän kyseenalaistaa, että joo, välillä. Ja sit aina kun mä teen jotain maalausta, niin mä kyseenalaistan mun omia taitoja, niin aina puolessa välissä sitä työtä. Kun se näyttää ihan semmoiselta muotopuolelta, niin sit se onnistuukin. Mikä se on se spinal semmonen testi, kun otetaan jotain selkäydinnestettä? No joo. Joo, toi puudut ei tosiaan ole vaikuttanut tonne niinku kallo alle. Sanotaan, että toi takaraivo ei oo kyllä niinku, kun eihän me sinne sitä saatukaan. Nyt tuntuu se on hyvä, että mä tiedän, mistä toi väristys johtuu, tiiäksä? Joo. Koska jos mä tekisin eka kertaa niskaa, ja sit toisilla tulisi jalkaa, niin sit olisi silleen, oh shit, nyt mä katkaisin jotun hermolla. Jep, nimenomaan, että no niin, ja sitten täräytettiin suoraan keskushermostoon. Valitettavasti sun selkäydin on tullut. Täältä tulee tämmönen ihanan pitkä linja. Oiku sä haluut niinku kipristää? Eikö tää oli jotenkin? Muista hengittää, niin sitten. Se on hyvä. Toi on kyllä kontrastina oikeesti, kun sulle ei ole tehty yhtään mitään kipua, yhtäkkiä tulee tolleen niinku. Ja kun tää on se pahin alue, et eihän se täällä olekaan niin paljon, et me jätettiin tää herkullisin. Me ollaan taas viime vuoden syyskuussa kolmantena aamuyönä. We are done here. Wow, kiitos. Se istuu kyllä hyvin. Ne tuolla istuu ihan sika hyvin. Vaikka pää liikkuu ja muuten, niin siinä ei oikeastaan liiku mikään muu kuin ne sarven pää. Joo, siis todella hyvin sijoiteltu. Yes. Aivan saatanan hieno kirjaimellisesti. Yeah. Hail Satan. Heiseliä. Haasel. Heisel. Haaselit. Noita hasselia. Noita hassel. Nyt on pirupaketissa. Magic is everywhere. Kyllä. No niin. Tää on siis tämmöstä. Me ei edes tiedetä mitä tää on jotain. Biogel. Biogeeliä. Sit kun sitä laitetaan tonne. Tuon verran noin ja annetaan sen vähän aikaa vaikuttaa, niin se siis muuttuu kiinteäksi. Oh shit! Ja tällä me vältetään se, että kun meillä ei ole kaatoallasta täällä, joo, niin ton voi jättää suoraan roskiin. Alinan joku asiakas ties sanoi, että tää on samaa tökettiä mitä baareissa, kun jengi oksentaa. Hyi vittu. Niin tiiäksä? Joo. Sitten on helpompi siivota, kun se on semmoista kiinteetä. Mitä ihmettä? Joo. Oh my god! Se on kaviaaria! Ei! Mä en oo ikinä ollu näin onnellinen. Sulla on tämmöstä pehmyt. Niin joo. Mä luulin, että se olisi semmoista kovaa. Ei, se on ihan pehmyttä. Kyllä. Joo. Siinä on mun kudosnesteet. Siellä on sun tekevi. Oma kuva tehtiin. Noni. Joo. Kiitos tosi paljon. Kiitos ihan sikana. Kiitos. Kiitos ihan sairaasti. Kiitos jälleen. Siis aivan. Ilo on aina. Ihastellisin jos pystyisin, mutta en pysty kääntämään vielä päätä silleen. 180. Mietin kuin siistiä se olisi ihan vittu demonic. Olisi vaan ihan vittu. Jep. Tai siis mä oon miettinyt sitä, että jos pystyisi liikuttelemaan silmiä eri aikaa. Niin kuin silleen niin kuin joo, silleen kun jotkut ihmiset pystyy siihen. Jotkut ihmiset pystyy sille, tiedätkö, että ne liikuttaa eri suuntiin silmiä. Jos mä osaan vaan tän. Mä osaan tän. Mä näytän, että miten tää on parantunut todennäköisesti hyvin. Mä en usko, että... Mä en tiedä, mikä käsimerkki jou, tää on. Jou. Tää on se. Kato. 2-1 taakse. Ahohoho! 2 for the pinky, eikö? Joo, eikö tää? Tää on meidän jengi sain. Oma porukka. Okei, hyvää huomenta. Mulla valuu täällä Mulla valuu musteet. Musta tuntuu, että otetaan nyt pois tää haavakalvo, koska tää ei niinku oikeesti kyllä hirveästi pysynyt tossa. Niin saatana. Saatana.
Hei! Ei oo darraa kuule! Vähän tämmönen pieni tuska hiki, mut muuten on kyllä fiilis ihan ok. Mun piti tuoda teille sitä kissapaskakahvea, mut sit mä tajusin, että no, teille ei kuitenkaan oo sitä jauhin täällä, kun ne on kokonaisia. Aivan. Mitä? Meillä on saha. Saha? Joo. Yksi pitää siitä pavusta kiinni ja sit toinen saha. I need some water. Water. How we say it in Britain? Britain. British. Neljä. Meikäläiset tänään tekee jotain. Me suunnitellaan ne savut. Suunnitellaan savuja ja... Le smoke. Sitten meidän pitäisi tehdä jotain muuta. Mutta me ei tiedetä mitä. Joku meemi tatska. No kun mä mietin sitä just, kun sit on se yläjyrsin. Mikä? Sellainen, mä tarvitsen tekstinä yläjyrsin jonnekin. Mä älä vielä kysy. Sitä ei ole vielä julkaistu suomalaisessa mediassa sitä konseptia. Nice! Mä kestän tota Illuminati silmää. Pilluminati. Mietin vaan, että sen voisi tehdä semmoisella vähän niinku just sillä woodcut tyylillä. Joo. Sitten se voisi olla siisti niinku kontrasti, jos nää tekee semmoiseen hempeen harmaalla. Mm. Noi tulis niinku ne sarvet silleen. Joo. Tiedätkö? Joo. Ja sitten toi tulee sieltä. Sitten tulis sieltä niinku. Joo. Kui korkealle toi ulottuu niskaan. That is how the world works. Vittu toi sun päässä. Ootsä kattonut Bo Burnhamin uuden? Sieltä tuli uusi, siis tota, comedy special Netflixi. Joo. Joo. Ja siellä on, kaikki ne biisit on tosi irrationaalisia ja typeriä. Ja sitten kaikki soi samaan aikaan mun päässä. Parasta se, tiedätkö, kun soi biisi silleen joku, että sulla soi joku niinku... Joku kitarasoolo päässä. Joo. Mietäpä laulaa sitä. Mm. Mulla soi joskus teininä, niin mulla soi varmaan kuukauden päässä Toy Storysta. Poimut on poimua ja jaa. Astro, juttuja. Joo, se on kyllä kova, jos joku sana tai lause soi päässä. Mulla oli siis pitkään defibrillaattori. Mitä? Mikä se on? Se on siis se sydämen käynnistin. No joo. Defibrillaattori. Ei! Vittu, toi olisi maailman mauttomin tatuointi. Toi olisi maailman mauttomin tatuointi, jos ottais niinku tämän. Mut siis, sit mä kyllä mietin sitä sairaan nopea värikäs. Sairaan nopea ja värikäs. Lukollista sportslace-kengänauhaa ei tarvitse solmia. Nyt on kuitenkin Pride-kuukausi. Niin, mihin se tehdään? Mä tiiä. Freehand letteringin, tiiäks? Joo, miksei? Eri väriset kirjaimet. Ei. Freehandina. Ei vittu, hyvä idea oi, oikeesti. Siis mä en mietin, että mä olisin... Siis mä koko ajan katon, että teillä on Epsteinin kuva tuolla. Mä häiritsen se ihan liikaa. Oikeesti, mutta äijä näyttää vähän Epsteinia, että come on. No siis, no tavallaan joo, kyllä tossa leukan on jotain samaa. Niin. Mä oon siis homo, hetero ja lesbofobinen, koska mä en ymmärrä, miten kukaan pystyy niin oikeesti kieltäytyy puolesta hauskasta. Niin. Mä en siis oikeesti kirjaimellisesti. Niin. I can't wrap my head around it. Mm. Että miten kukaan pystyy kieltäytyy puolesta hauskasta. Mm. Mun mielestä on tosi outoa. Niin. No mitä homotatskaahan minulle ei tee. Jumalauta. Rajatkin. Joo. Myös joku ysärimäri voisi olla aika kova, tiedätkö? Kusipenki vuosi, me just puhuttiin. Tuonhan just tämmöstä liilaa ja pinkkiä. Sä et vaan jaksa laittaa sun työpistet silleen, että sulla on 10 eri väriä. Mulla ei välttämättä oo meille kaikkia mahdollisia. No ota nyt siitä vaan vittu ihan sama. Vihreitä ja sinistä ja punaista ja oranssia. Tää on niinku törkeen siisti. Joo. Siis tää on niinku... Nice, just jotain tällaista. Ei mut siis ihan niinku kaikkea vaan. Sairaan nopea ja värikäs. Voidaan tehdä se sairaan nopea, tiiätsä, niin tehdään se musta. Ja sit se värikäs niinku. Ja värikäs. Onks siinä 8 kirjaa? Ja. Värikäs. 9. Yhteensä, jos me otetaan se ja siihen. Värikäs. Siinäkin on, siinä on 7.
Haakana. Mut toisaalta keltainen. Värikkäsi. Väriks. Värikkäsi. Mä rakastan tätä liilaa. Mähän vihaan siis pastelliliilaa ihan yli kaiken. Mä katsoin kerran semmoisen dokumentin, missä oli lapsi prostituoitu, niin oli kaikilla semmoset pastelliliilat mekot päällä. Ja sit muu tulee aina, tiiätsä. Ai joo, sä assosioit sen suoraan. Se on niinku lapsi prostituution väri. Pastelliliila. Ja sit nyt kun kaikki pyytää sitä kynsiä koko ajan, kun se on, tiiätsä, tän kevään. Se on tän kesän hittiväri, se on muotiväri. Mut nuorena, eiks mä jos mä pukeuduin sellaseen laventeliin? Mä en tiedä. Toi kuulostaa ihan hirveeltä. Mä oon pahoillani, mutta mä en osaa yhdistää sua. Joo, älä ajattele mua ihan lapsi prostituutta. Ei, kun mä en osaa yhdistää sua laventeliin. Onks toi liian turku? Pitäisikö siellä olla vielä, onks sun neo vihreä? No kuule, mulla on tommonen limavihreä. Ja sit on tommonen tommoivihreä. Tommoivihreä on hyvä. Mitä voi kyllä sitten tietysti sävyttää, jos sitä haluaa enemmän semmoiseen. Noi sininen kanssa joo. Kuusi metsää, niin sit noit voi sekoittaa keskenään. En mä halua kuusi metsää, kun mä haluan näitä perusvärejä. Sä haluat lehtimetsää. Joo, niin laita vaan siihen. Hell yeah, nyt on. Sit vaan tiedät sä, ihan sama vaikka niitä ei oo yhtä monta kuin kirjaimia, sit vaan laitat eri väriä silleen. Sairaan nopee. Jos tässä on joku niinku sairaan nopea värittää, niin se on kyllä sinä. Vittu, sä tuhersit ton tohon niinku alle kahden minuutin. Ihan oikeesti, ihan sikahieno. Joo joo, ai jumalauta. Ai jumalauta. Sairaan nopea ja värikäs. Joo, sit se näkyy. Se on hieno. Niin. Joo joo. Mitä nää sun ideat? Nyt mä vasta niinku aloin miettiä, mitä mä oon tästä. Ja värikäs! Boom! Meinasin lähettää sulle eilen video, missä mä syön kanssa pureskelemaan jäätelöä. Mm. Pölu amppari, niin mä ajattelin, että menee koko. Pölökin pureskelee jäätelöä, pättis nuoleen. Mm. Nyt kuvataan meidän vihaajia, kun me purraan jäätelöä. Kun mä olin tosi pieni, oli vähän pitusti lunta. Siis ainakin tänne asti. Siis just tosi tähän asti. Siinä mä näin valokuvan itestä. Niin mennään. Ai niinku tää on vittu tos. No ei tää nyt on niin paha. Katsotaan tuleeks mun levottomat jalat jossain vaiheessa. Sit mä vaan makoilen sun päälle. Nyt kun on kerran käyttänyt sitä puudutetta, niin on silleen, että ai niin tää sattuu. Oh, yeah. Ah, Spruits. Tää oli kyllä hyvin nopea tää. Lainien tekeminen. Joo. Tsevengaa. Minä olen hurskas ja uskollinen. Auta palvelijasi, joka turvaa sinuun. Sinä olet minun jumalani. 666. Pärjendo. Nyt tuli levottomuus jalkoihin. En koeta olla tärisemättä. Mulla on toinen jalka on pystyssä täällä, että mä voin sillä niinku silleen veivaa. Sä oot niinku elokuvassa nyt, Jenna. Eläviä kuvia. On se nopea ja värikäs. Mä teetän tosi villiä kameraa joo tänne. Yhtäkkiä nyt kähti ja se olikin valmis. Hyvä tää kaalimaadon musiikki tässä taustalla sopii aivan erityisen hyvin. 990. Jenna, 990. Mm. Oh my god, se on hieno! Fuck me! Vittu, se on hieno! Kesä meni menojaan ja mä tajusin, että mä en ole yhtään ehtinyt näyttää teille, että miten noin mun kaksi uutta kaveria on parantunut. Joten tässä nyt näette. Siis toi piru parantui niinku tosi kivuuttomasti mun mielestä. Tää oli niinku aivan äärettömän ihana. Ottaa sen puudutusrasvan kanssa. Se oli siis semmoista numbing cream nimistä, tattoo numbing cream. Ja sitä ei valitettavasti tosiaan saa. Sä voit kysyä, että onko sun tatuoijalla sitä saatavilla. Tatuoijat ei saa sitä myydä, että sitä ei tosiaan saa myydä ollenkaan. Mutta voi olla, että jos sä kysyt sun tatskajat, niin siellä saattaa olla sitä jossain laatikossa tai hyllyn perällä. Oli kyllä tosi easy, suosittelen. Seuraavaksi jossain vaiheessa Jennan kanssa jatketaan sitten tonne kalloon, tulee mulle tänne taakse, tulee vähän savu nousee siitä pirusta. Housut alas! Tätä
Tätä on vähän vaikeampi kuvaa. Se on edelleen ihan sairaan nopea värikäs. S:n ja Ä:n välistä, missä on nyt toi valo, niin siitä kohtaa lähti väri, kun mulla osui se remontissa. Ja sitten tää oli kyllä tosi niinku kivulias parantaa sen takia, että se jotenkin tuntui repeytyvän koko ajan se tatuointi. Varsinkin kun teki liikkeen remonttia samalla, niin se pohje, se oli niin sellainen kireä, että tuntui, että se niinku repeytyi. Ja sitten kauhean monet sanoivat, että toi tosi pahan näköinen toi sun pohje. Se oli kyllä oikeasti, se oli kyllä tosi tuskanen. Se oli tosi tuskanen parantaa, mutta sillä ei ollut mitään tekemistä onneksi Jennan kanssa, vaan siis sen kanssa, että olosuhteet ei ollut mitkään maailman parhaimmat. Kiitos tosi paljon Jennalle, kiitos Better Placeille. Tuolta deskistä videon alta löydätte heidän Instagramit sieltä DM:stä. Voitte käydä huutelee, että miten teille saa aikoja. Oli ihana tehdä tämmönen tavallinen tatuointivideo. Kiitos tosi paljon siitä palautteesta, mitä mä oon saanut tuohon liikkeen avajaisvideoon. Oli ihan super hauskaa jakaa se teidän kanssa. Ja nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!